Joulu on taas kattila tänä puura. Joulu on taas kattila tänä pyyrä. Joulu on taas kattila tänä pyyrä. Joulu on taas kattila tänä pyyrä. Joo, jaha. Nyt se alkakin sitten joululoma mullekin, no nyt on toista viikkoa on joululomma, eli näillä näkymin niin vuodenvaihteen jälkeen sitten seuraavan kerran töihin, ja nyt omilla hommilla olla tässä joulua vietellä, pari toista viikkoa. Joo, siinäpä se. Käyvän nyt läpi vielä tässä viimeiset nämä joulupostit. Tuossa on paitsi kortti ja niin myös paketti, jonka katsomme nyt tässä. Yksin tein. Tosiaankin kiitoksia kaikille, jotka on muistaneet ja hyvää joulua ja uutta vuotta kaikille. Siinä on semmonen kirkas pukin kuva on siinä. Tuommoinen, en tiedä näkyykö kamera, mutta siinä on pukin kuva. Noin, noin. Tästä tässä sanotaan. Hyvää joulua Metsämanille, Murulle, Mitsu Pisille ja Isäukoon. RH:lle, David Brownille, Verkusonille hyviä urakoita. T. Marko Raahesta. Mä emmisin sanoa, että Marko Saaresta, mutta Markos, tuossa on tuo Mitsubishin kuva siihen piiriin. Kiitän ketalle, on teinä on. Kiitän ketalle. Kiitämme. Korttia tylki emäläijä. Nukuttaa, pitkä päivä. Siinä on sitten pukin kuva. Noin. Noin ja hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Terveisin Juho Rannanmäki. Juho Rannanmäki. Samoin sinne hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Sitten vielä yksi kortti. Mikä tässä nyt on? Joulun kello. No. Onnellista uutta vuotta 2019. Terveisin Juha Sipilä Vanta. Minä sanon nimen, koska on aina ollut omalla nimellään, niin kommentoin minun videoitakin. Juha, mutta ei kuitenkaan, todennäköisesti ei ole tämä pääministeri Juha Sipilä. Pahoin pelkä, että ei ole. Ehkä parempi, että ei ole. Kiitoksia Juha Sipilälle Vantaalle ja hyvää joulua ja uutta vuotta sinne Vantaallekin. Sitten vielä on tämä paketti. Kevyt paketti on. Onko tässä ilmo? Tihusniemestä on tullut. Päivä näkyy jopa nukuttamaan. Pahoittelut tästä. Katsotaanpas mitä on mukavaa jouluista on tullut. Tosiaankin nyt on kinkunpaistoja, piparinpaistoja ja muuta tässä eressä. Hyvin on pakattu. Tihusniemi. Miten tässä on postinumero, niin no ei nyt hirveän, että tällä postinumeron perusteella ottuu. Tihusniemi. Missä päin muuten on Tihusniemi? Katsotaan. Tyypillisen tappan tuossa arvon vien. Tihusniemi.
Pieksämäellä kyse. Jäppilä. Tihuusniemi sijaitsee hyvien yhteyksien risteyksessä Varkauteen Leppävirralle ja Pieksämäelle. On kylältä suunnilleen sama matka, eli 20-30 kilometriä. No ei ole kovin etäältä sitten loppuun lopuksi. Hupiukko loppuun lopuksi. Nyt se hävisi jo puukko. Tuossa. Minkä jättää kässä, pitäisi kaikki olla kaulassa, niin sitten pienet mahdollisuudet aukastamassa tämä tihuusniemi. Vaan semmoinen on tihuus. Tihuusniemi. Noin. Mitäs tässä nyt on? Tällähän on sitten, onpas pitkä kirja. Sopilokke iänneen tai ei ihan miten vuon. Kyllä minä tämän luen, kun kerran lupaakin on annettu. Tervepä vuon, terve metsämaan. Tässä sinulle pien joulun muistaminen. Ihan omiin pikku kätöisin väkerretty tonttuukko Taavetti. Taavetti on puoliksi mehtätonttu, niin se olisi varmaan mielissään, jos pääsisi jouluksi vaikka kuuse oksalle napottaa. Niin ja kiitoksia hyvistä videoista. Ne on tullut katsottua joka ainut ja osa useampankin kerta. Ja pitää sanoa, että ne on kaiken lisäksi toiminnan vähän niin kuin vertaistuvan lailla. No niinhän ne monet sanoo, että tuommoistahan se on, tämä homma. Sitä kun ikäiset telekunnan noihin rakkineihin kansan, niin kyllä se vaan välillä tuppo hikves kainaloista lorisemman, milloin minniläisellä painella. No kyllä se sitä on. Ne on vanhat koneet, yleensä koneet semmoisia, että niihin kanssa saa tapella aina. No vanhat koneet, mitä mullakin on, niin eteen kaikkihan ne on vanhoja. Minäkin olen vanha. Mutta eipä tässä muuta kuin hyvää joulua ja entistä parempaa uutta vuotta 2019. Toivotellaan Tarja ja Pauli tieltä Etelä-Savosta. Terveisiä vaan sinne Etelä-Savoon Tarjalle ja Paulille. Kovin ettältä, että oot tuosta. Ja hyvää uutta vuotta ja hyvää joulua, hyviä joulun pyhiä ja rahallista joulua ja parempaa uutta vuotta. Näinhän se män. PS ohessa Murulle ja Mitsubishille pienet jouluhiirulaiset, jos sattuu, että alkuperäiset joulunvietossa omissa kololoissa. Tässä itäisessä eilissä iltana niin kellarista, perunakellarista tullut tuvan alla, niin ihmeteltiin kuin Muru siellä, että onko se kippee tuas. Kun ei näkynä koko iltana. Se olikin se juoski sieltä hiirhampas. Sekäpä ne lämpimmin kätöisin sieltä aina hiirulaisin. Siellä ei ole lunta ainakaan kellarissa. Kiitämme Tarja ja Pauli Etelä-Savosta. Katsotaanpas mitä tässä paketissa on. Niin ne on kiitän pojille on hiirua. Kiitän ketaleille on niinä hiiluvaatit. Kiitän pojille, anton nämä jouluiltana kiitän pojille hiiluvaatit. Nämä pitääkin aukaista varovasti. Varovasti sanoo rovaasti. Voi. Aika näkki Tuavetti. Metsämanille hyvää joulua, Tarja ja Paula. Tuommoinen Tuavetti tonttu. Nyt mä oon käsin tehty. Onko tämä varmaan itse tietää näitä veikkoisin. Annan olla sen vielä pussissa ja laitetaan. Tämä tokkisa niin sopii tuonne kuusen oksille. Varmaan pyhänä niinkään kuusen. Tää vielä huomenna varmisto
lokaatio, missä se on se minun syksyllä ehtimää kuusi. Kiitämme! Tämä tonttu mannoo oksille ja minä muistan tästä teidät, tästä tontusta ja joulu. Monet koristeet semmoiset, että niistä tullut heti kun koristeen ottaa kätteen niin jouluneen tunnelma, niin tästä tullut kyllä. Aloinkaan tuossa paketissa sen aikoo, jotta saan sen tuonne kuuseokkosi. Kiitoksia. Kiitämme. Murun ja Misun puolesta voin kiittää kans. Mutta näin oli sitten varmaan tämän joulun viimeinen katsoja joulupostiosuus tässä. Eli tuota nyt ei varmaan ennen joulupostia enemmälti tule. Entä postisään on nyt onkin tuota uattona ei ajakka. Ennen joulua niin ei tule ennemmin. Semmoista. Mutta mitäs siinä? Hyvää joulua nyt vielä kerran kaikille, jotka on muistanut ja semmoisille, jotka ei ole muistanut ja kaikille sukulaisille ja kaikille tuttaville ja ihan kaikille ne hyvää joulua sinne teille, sinulle sinne, juu. Sinulle, joka nyt katsot tätä, niin hyvää joulua nyt. Sinä siinä. Niin näin. Semmoista. Tämmöistä se on tämä jouluhomma, että metsämeni, vanhan metsämeni Polosen elämä. Tosiaankin nyt alkoi joululomaa sitten ja eihän sinne mitään. Joululomaa alkoi ja huilata ja katella ja ihmetellä ja ruveta vähän käppäillä tulla me tässä savotta hommia valmistella tuossa. Mutta niistä sitten myöhemmin, ei nyt niitä sotketa tähän. Hyvää joulua ja palataan.